PFL Total Access Films presents Weekly Edition. Here is your host, Tave Samasukka. Hei, mä oon Tave Samasukka. Se Samasukka, joka on haissut sun jaloissa jo monta päivää ja on täällä jakamassa vuosittaista, kuukausista tai jopa huonolla tulla viikoittaista haisuli-palkintoa. Reportoimassa teille 2 minuutin sisällä, mitä PFL:ään kuuluu, kertomassa PFL:n uusista tuulista. Ja sekoittamassa fantasiaa, realismia, pikkutyttöjen lettejä ja Pekingin ankkoja. Joten vähemmittä puheitta, let it Peking! Numerolla 5 häpätuolissa istuu Reuharin nimi Bears ja Tommi Heikkilä. Reuharin nimessä koettiin hirveä katastrofi, kun vesikatkos pilasi Tommi Heikkilän suihkumahdollisuudet. Haju ylettyy tänne saakka. Ja Reuharin niemi ei ole täten pystynyt edes rahautumaan tietokoneelle vaihtamaan kentälle ykkösmiehiä. Tästä syystä hän on peluttanut Darren McFaddenin tilalla Oaklandin, ei kakkos, vaan kolmosjuoksija Reeseä. Lahjoitammekin Reuhariniemeen Pepsi Max-pullon, jossa on vähän mehun tilkkoja, jotta Reuhariniemen Tommi Heikkilä saisi muutaman litkun suuhunsa, jotta saisimme viimeinkin Darren McFaddenin kentälle. Numerolla 4 palaammekin ajassa taaksepäin draftiin 2011, jossa todellinen yllättäjä oli... Ja mä herran itseäänkin yllättänyt Messukylä Brown! Messukylä Brown saapui draftiin ilman minkään näköisiä vihkosia tai paperilappuja, joita muilla oli todella paljon. Jokaisella fantasiasivustolla onkin oma fantasiakurunsa, joka kertoo miten asiat käsitellään. Mutta PFL on ainoa liiga, jolla on oma fantasiaprofeettansa. Profeetta onkin aloittanut kautensa hyvin jo 2-1 rekordilla. Profeetta onkin siis profeetta jopa omalla maallaan. Numerolla 3 häpeän tuoliin iskuu PT-ohdisto ja Känniset Cap. PT-ohdisto heilui 2011 draftissa niin komeassa kunnossa, kuvasta luuttua lattia, että muut joukkueet joutuivat pelkäämään palkintopystin puolesta. PT-ohdiston toimista nähtiin myöskin legendaarinen tippu ei tipu osio, jonka seurauksena palkinto PFL Pysti Artificial Assault Trophy on hävinnyt kokonaan. Kääpiöt PFL pystyn hajattamisen tai hävittämisen seurauksena täytyisi syödä automaattisesti. Häpeän tuoli on tällä hetkellä numerolla 3 PT-ohdisto. Numerolla 2 kunnioitamme tällä kertaa uutta joukkuetta, Amsterdam Admiralsia. Joukkue onnistuu nimellään pilaamassa joukkueen, joten menestystä ei todellakaan ole tulossa. Kysymmekin siis teiltä, eikö olisi ollut parempi valita joku muu nimi kuin Amsterdam, joka on idioottimaisuudessaan ehkä jopa niin hieno, että se on idioottimainen. Me ehdotammekin Monsterdam Admirals. Kuinka olisi Lamsterdam Admirals? Viimeisenä, mutta parhaana Horse Amsterdam Admirals. Tämän viikon ykkönen on kuitenkin ainoastaan ja vain ainoastaan PFL Total Access-ohjelma ja PFL-ohjelman todella surkeat erikoisefektit. Pyydämme teitä kuitenkin pysymään mukana tulevaisuudessa ja muistakaa kuitenkin äänestää omaa suosikkiin haisulisukkaanne, koska kaikkien kommentoijien ja äänestäjien kesken arvomme aidon PFL Pysti replikan. Tippu, ei tipu, tippu, ei tipu, tippu, ei tipu, tippu, ei, tippu, ei, tippu, ei. Annoin palautetta tulevaisuudessakin niin hyvässä kuin pahassa ja muistakaa, minä en laittanut teitä tälle listalle. Sinä et ole vaihtanut haisevia sukkia. Ja sillä välillä kun nautitte NFL Fantasysta, muistakaa haista vähemmän sukalle.